Kiitos. Samuel, laita sitä puhelinkoon. Eikö mä filmaa Eleniä? Mihin nämä? Tuossa lukee Saara, koska sen mä tiedän. Siihen selvästi aukko. Ja tän sä voit lähettää Samulle, se on Rainan perheelle. Kiitos. On perheelle. Joo, ymmärsin. Aloitetaanko Tuossa vielä Kasper. Niin, siinä lukee Kasper. Eikö siinä kato meistä? Siinä. Vai poiskaan sulle? Mä voin lukea tässä. Raitaperhe. Mille? Se lukee raitaperhe. Se lukee raitaperhe. Samilla oli tossa. Vähän voi kai Raitaperhe. Joko se rupes hommiin? Rupesko? Kattokaa miten hyvin paketoitu. Näytä sitä pakettia kaikille, miten hyvin se on paketoitu. Se on niinku tosi huippupaketoija. Näytä mikä se on. Siinä lukee varmaan, miksi lukee Karita? Kiitos. Kiitoksia. Sitten täällä on vielä Hei Kasper, siellä on vielä 3. Oi, se on lisäkin. No sen mä tiedän, Kasper. Anna Älä sen. avaa. Kiitos. Kenelle nämä kynttilät on? Lukee. Mä en pysty lukemaan. Ei ehdi keskittymään tähän asiaan. Kasper, Annatko sä saada näin? se on sulle. Joo. No niin, sitten toi iso tuolta, sen sä voit raapata. Sä sait vissiin joskus toisenkin. Se on mulle. Silityslauta. Ei nyt, se on Samille. Se on Samille. Samille. Minä olen kaksi. Silityslauta. Kasper, kato! Kasper, kato! Täällä ei lue mun nimeä missään, eikä Simonin nimeä missään. Se pitää olla sulle. Niin. Isoinen. Ai se lähti heti isoille. Näinhän se on. Se on Simonilta. Simot on tullut asialla nyt kukaan ihan itse. Se on silityslauta. Tiedätkö Kasper mikä se on? Joku lumi tai... Joo. Nyt ei tarvitse tulla lumisadetta, niin me päästään tuohon banaanpakkeniin. Simonin pitää näyttää, miten sitä lasketaan sitten. Ja noin. Apua, mutta sitä ei voi ohjata kunnolla. Oi, Se on ihan vaarallista. on teillä kaveripussia? Onko teillä ollut tommosia? On. Ei meillä ollut. Me ollaan lainittu jossain. Onko toi Simon kiva? Mitä? Onko toi kiva toi? Meillä ei ollut. Simo, voitko sä siirtyä tuota lahjausleen, että mä näen sen tästä paremmin kameralla? Ei kun niin, no. Kiitos. Siitä kauniisti. No, ihan sopivaa. Pääsitkö Simon ottamaan puupista meille vähän ruokaa? Ei, kun klaasuus on tässä. Sen saa ruuveja. Joo. Onko tässä loppu? Tarvitsetko tätä? Tässä hakee mä haen vielä. Ei tarvii nyt juttaa. Kasper on hirvittävän tehokas. Elenkö aika tehokas? Niinkin, sä voit samassa aika hienosti sellainen. Hei. Niinkin, se on kuulin Hei. Mitä? Te 2 lahjaa. Mitä? Pitää ostaa. Ei se Simon ottaa ne heittomulansa. Ja mä ottaa mulla Kasperin. Sä oot varmaan lainat. Varmasti, ettei Kasperia ihan kiinnostaa. Sami, mutta sä oot varmaan lainat tätä näin. Toi puu on kyllä vähän vaarallisesti. Joo, se on siinä riskillä. Mikä? Joo, saattaa olla liittämässä. Kun me oltiin siellä piparkakkunäyttelyssä, Ja se on- siellä oli tehty johonkin piparkakkutaloon. Oliko se? Oli, mutta ei se ollut kyllä noin hienoa. Ootte